Ei jumalauta. Niin kaikki Predatori ja Cannibal Holocaust -hetket on äängetty tähän elokuvaan. Kato, morjens, morjens, mitä, Ari? Terve. Mitäs tässä? Tämä on sinun onnenpäiväsi. Sä saat valita sieltä, mitä katsotaan. Eli älä kurkkaa sinne, pistä käsi vaan suoraan minun säkkeihin ja kopeloi sieltä ja otetaan se ensimmäinen elokuva. Mikä se mahtaa olla? Oi. Wizards of the Lost Kingdom. Uusi filmi. Mikä sieltä meiltä löytyy? Oi. Bruno Mattei Vilmi. Oi. The Land of the Cannibals. Ai saakeli. Vielä yksi filmi, otahan. Oi. Sujauta käsi säkkeihin ja tunnustele ja valkkaa sieltä. Herkku Vilmi. Oi! Snake Eater. Lorenzo Lamas. Tail 1. Eli Snake Eater 1:stä. Oi. Sä kyllä valkkasit just ne, mitä mä alun perin ajattelinkin. Että täällä oli 3 muutakin leffaa, mutta jätetään ne sitten seuraavaan kertaan arvoitukseksi. Mutta me menemme katsomaan Snake Eater. Okei. What? Joo, nyt ollaan katsottu ensimmäinen elokuva. Moi ja pelit. Se oli semmoinen kuin Wizards of the Lost Kingdom. Ohjaus Hector Olivera ja vuosi oli 1985, jos oikein. Oikein luin tätä takakantta, joo. Tää on Roger Cormanin tuottama leffa ja tämmönen miekka ja magia elokuva ja hyvin tyypillinen tämmönen sen ajan tuote ja siis sen niinku genren tuote. Ja tässä myöskin niinku Roger Corman on sitten vähän uudelleen käyttänyt materiaalia, muun muassa sitten elokuvasta Deathstalker on otettu se alku juontoisin pätkät ja sitten on tästä elokuvasta Sorcerer otettu sitten niinku näitä pari kohtausta siihen väliin, jotta on saatu täyteen 78 minuutin massiivinen kesto, että ne on kyllä tosi epätoivoisia. Ari, mitä tykkäsit elokuvasta? No tosiaan 85 vuotta mennessä kerkesi tulla monta Roger Cormanin genre-elokuva klassikkoja, josta sitten ottaa matskua. Että kyllä siellä aluksi heti naurat, että hei, muuten tulla Deathstalkerin lavastusta. Joo. Sitten just se enemmän huomaa, että hetkinen, tuo muuten ei ole kyllä tätä varten kyllä kuvattu. Ja sitten James Hornerin musiikkia oli kierrätetty. Mm. Ja joo, ne oli itse asiassa Battle Beyond Starista, joo, ne musiikkia. Joo, että miten sanotkin, että hyvin Star Trek-mäiset musiikit siinä justiinsa. Ja mutta olihan se niinku ihan viihdyttävää, kun siinä oli justiinsa tämä, sanotaanko melkein loppua kohden, melkein hyödytön tämä valkoinen Chewbacca, eli Snowbacca. Me ristittiin tämän Snowbaccaksi. Tämä. Se oli ihan mahtavaa. Joo, siis kun näyttää, että se on vaan semmoista 70-luvun karvoisesta matosta tehty asu, ja sitten se välillä vähän haarava, niin se pullottaa myöskin se asu, niin se on vaan niin kuin, että onko tällä Suburban Sasquatch-tyyliin vaan semmoinen näkyy, että tosiaan ei pidä erikseen sun karvaiset geniitaalit, katso kassi tehty. Se oli aika amazing, ja tosiaan siis se vaan niin kuin hengas siinä. Ei sillä oikein ole mitään. Ei se tehnyt mitään, se on vaan sillä välillä vaan Joo, olisi pitänyt tehdä ne omat tekstitykset siihen justiin. Joo, ja se on hauskaa, miten se elokuva toistaa itsensä, että kun se, mitä tuossa puhuttiinkin, että eikä katsoiko sitä toiminta-elokuvana, se on seikkailu. Seikkailu. Se on, joo, se mennään vaan paikasta toiseen, törmätään uusiin hahmoihin tai outouksiin, mutta se on aika lailla vaan sitten siinä, että oikein mitään ei oikein kunnolla tapahdu. Nämähän on omituisia olentoja, se on hetkessä on tilanne jo ohite, sitten mennään taas eteenpäin. Mm. Se on joko leffaan varten tehty ja hyvin halpaa köpöistä materiaalia tai sitten kierrätetty toisesta. Joo, mutta niinhän se oli, että siis 80-luvulla noita tehtailtiin tosi paljon. Joo. Siinä oli 2 syytä, siis oli ensinnäkin oli tullut Arnold Schwarzenegger Conan Barbaari, mikä oli huikea suuri menestys, mutta myöskin se, että sitä ennen, siis 70-luvun lopulla, siis amerikkalaisen nuorison keskuudessa oli tullut tämä Dungeons and Dragons-peli sitten, että se niin kuin loi pohjan tämmöiselle kysynnälle sitten tämmöisen miekka- ja magia-hommiin, ja tämä on yksi vaan näistä, eli Roger Corman tosiaan työttänyt tämän Pimeyden ruhtinaat. Ja sitten tämmöinenkin oli ainakin. Sitten oli se Deathstalkeri, se on mulla tuo jossain, mutta sitten oli Barbarian kuen
ykkönen ja kakkonen, tässä lukee Queen of the Naked Steel, mutta tässä on Barbarian, kun lukee takakannessa kyllä. Mutta Roger Corman tosiaankin kunnostautui näissä filmeissä, näitä filmejä tekee niin kuin silloin, koska hän oli ajahermolla ja halusi maksimoida sitten tämän niin kuin hyödyn siitä. Tässä muuten oli VHS vielä tästä Wizard of the Lost Kingdomista. Oi. Ja tästähän on muuten se jatko-osa sitten, on se Lost Wizards, Wizards of the Lost Kingdoms 2, mutta siis sen nimi on Kadonneet velhot sitten. Onko se yhtä paljon kierrätysmatskua? En tiedä, mä en ikinä näin, siis tämän nimi oli Kadonneet valhot, mutta se oli Kadonneen valtakunnan taikurit tai joku semmoinen. Okei, mutta ihan sama. Kormanin nosti tuon ajan tuotoksen myös, mikä on kiva, oli toi Warrior and Sorceress. Joo, sen mä unohdin ottaa, mutta joo, kyllä, Warrior and the Sorceress. Oliko tossa ollut jotain siitäkin? Taisi olla ehkä lavasteita tai... Ihan varmasti oli, joo. Että ihme jos ei ole. Joo, ja miekkoja ja semmosia tällä. Mutta tää on ehkä tää Wizards of the Lost Kingdom, niin tää oli ehkä vähän kiltimpi kuin esimerkiksi nämä Barbarian Queen. Nämä on selkeästi R-rated. Tässä on paljon tissejä ja verta ja tällä, mutta tässä ei ole kyllä tissejä eikä verta kyllä. Vähän näkyy jotain nännynpäällä. Ja sitten tässä on kanssa tämä Sorceress, tämä on Jack Hillin ohjelma, tässä on kanssa verta ja tissejä. Ja sitten se vesiputouskohta, siinähän vähän tissejä. Vähän näkyy. Ja sitten on, mutta sitten on myös, niin kuin sanoit, se Warrior and the Sorceress, se on R-rating-firmi. Ja sitten on tämä Deathstalker, niin siinä on kanssa on kans niinku verta ja tissejä. Mutta tämä oli selvästi vähän nuorimmille suunnattu kyllä tämä. Ja se huomaa justi se, että kun miten kliiniä kaikki on. Just se, että asut on semmoisia uusia verhoja lähinnä, kun muissa barbaritapaisissa fantasia-elokuvissa on sitä jotakin likaisia elementtejä. Joo, ja niin, ja sitten tässä oli siis, tämä oli pää, no meillä olisi juontaa mainittu yhtään, mutta niin kuin, niin. Siis tässä oli juoni, että siis semmoinen ilkeä velho sitten valtaa jonkun valtakunnan jossain Butslava hebon pussitaniassa. Ja se tulee semmoista. Hyvisten velhon tulee tappamaan ja ottaa siihen paikan ja sitten vaan minusta tulee kuningas. Joo. Ja sitten tämmönen lapsi pakenee sieltä, mikä on ilmeisesti tää sitten perillinen sitten, mutta hän ei voi mitään tehdä, kun hänelle on tätä taikasormusta. Ja sitten tää ilkeä velho sitten yrittää aikoista mennä naimisiin tämän siskon kanssa, että hänestä tulee kuningatar ja minä hallitsen valtakuntaa ja tällään niin kuin. Että siis tyypillinen fantasiajuoni ja sitten ne vaan menee ympäri maita ja mantuja kohtaa erilaisia seikkailijoita ja erilaisia vaaroja sitten ja that's about it, niin kuin se, että tätä toistetaan uudestaan ja uudestaan, kunnes saavutetaan 70 minuuttia about ja päästään loppukähyyn, niin siinä oli se. Siinähän se meni, että 2005. Joo. Niin, että se oli just semmoista kivaa, jos näitä sunnuntai-kaljuttelu-leffa. Joo, siis sanotaan näin, että jos anna mennä. Jos tää olisi ollut niinku, siis yli 90 minuuttia, niin sitten tää olisi ollut sellaista, ei vittu, tää on liikaa. Mutta siis tää, kun tää oli näin lyhyt, niin se meni kyllä siinä. Että kyllä mä oon aika samoilla linjoilta, 2/5, ehkä jopa 2.5/5. Siinä oli tarpeeksi viihdearvoja just, että sai välillä naurut ja se meni kuitenkin ihan hyvää tahtia eteenpäin, vaikka paljon täytettä kautta turhuuksia, mutta se meni kivasti eteenpäin ja loppukin aika koominen justissa, kun tulee tämä velho battle ja sitten se on vaan niinku, päätetään vaan niinku, nyt on tuoli, sovitaan tuoli se special move, nyt se kuoli. Joo. Me nyt lopetetaan tää. Joo, ja sitten tässähän näytteli muuten Bo Svensson, mikä on veteraani B-luokan näyttelijä, niin se oli hauska, jos siinä loppukäyksessä me heti huomasi, että okei, Bo Svensson on ehkä kuvattu niin kun, ehkä niin 10 minuuttia niin kun, huitamassa miakalla. Ja sitten sitä editoidaan joka väli, ja sitten stunt double riehuu siellä linnan pihalla. Että siis se oli niin, niin halvan näköistä kyllä, joo. Mutta siis mä pistetään nyt Snowbuckan takia, niin pistetään 2.5/5 sitten, että kyllä tämän kattelee, mutta niin kuin, hei, don't expect too much, että älä odota liikoja, niin sillä sä voit nauttia tästä kyllä ihan hyvin, joo. Snowbuckan pehmolle voisi kuvaa. Kyllä. Mutta hei, ennen kuin mennään katsomaan seuraava elokuva, niin minähän annoin silloin kotiläksyjä. Voi veljet, kyllä. Näytäpä sieltä vähän katsojille, mitäs sulla oli siinä? Katsottiin tuolla vappuna, niin Kouvolassa Aleksanteri Jaakkolan kanssa vähän se. Minä urmikoita tuolla. Joo, sama kuin. Kiltaani valhaukasri. Joo. No musiikkikin kuulostaa vähän siltä kohtauksesta.
All right, nyt sitten ollaan katsottu In the Land of the Cannibals. Joo, tää oli Bruno Mattei tuotanto vuodelta 2008, kun tää on sitten 2014 lukee tässä. 2003 anteeksi, joo, 2003. Joo. Tää on kuvattu ilmeisesti DV-kämillä, siis, tai siis digivideolle kuvattu, siis niinku ihan tavallisella videokameralla varmaan kuvattu kyllä tää elokuva. Joo, tää tuli niin vahvat ysäridipat tuosta kuvasta. Joo, kyllä, että... ja sitten tässä elokuvassa, niin siis tämä lähinnä kertoo siitä, että tämmöinen armeijan erikoisyksikkö lähtee etsimään tämmöistä viidakkoon kadonnutta retkikuntaa, joka on kadonnut, ja siellä on viidakossa on sitten kannibaalia. Ja sitten meidän niin kun kohtaukselta käydään läpi Predatorin merkittävimmät kohtaukset. Eli tämä on siis Bruno Matteen uralla, mä en tiedä monesko tämä on, mutta niin kun jo mones. Predator rip-off. Joo. Mutta kyllä tässä ripataan myös Aliensia ja sitten tietenkin Cannibal Holocaust. Ja tässä oli ihan samanlaisia kohtauksia. Herranjestas. Leffan nimi voisi olla Predator Holocaust. Predator Holocaust. Miksi ne keksinyt siitä herran jumala Bruno? Bruno, mitä sinua vaivaa? Että niin kun, se on Predator Holocaust olisi ollut hyvä nimi. Joo, se olisi hauska. Se olisi ainakin huomiota herättänyt. Joku tuolla nimestä ja katsoi, että luulen, että joku Matte, joku vanhempi kannibaal pätkä, mutta johonkin nyt sekoitin. Mutta joo, tää oli niitä Matte, onko se niinku se viimeisiä elokuvia? No about joo, kuuliko 2008 vai jotain? Joo, niin. Ja siis tää oli ihan niinku mahtavaa, että miten tällä elokuvaa niinku ilman mitään häpeää, niinku melkein kuvaa kuvalta ja sanaa sanaltaan tiettyjä Cannibal Holocaustin tai Predatorin kohtauksia, ja sitten välillä aletaan Aliens-mausteita sitten myöskin sekaan, että se oli, että just toi lähtökohta, tulee Predator-tyyliin, ne sotilaat kokoontuu, tulee se missio, ja sitten tulee heti niin kuin läpsystä vaihto, niin kuin, että hei, tässä on tätä eräjorma-opas Cannibal Holocaustista, ja toivon, että vau, tää on niin täydellisesti laitettu, tää on niin kuin puolet Predatoria, puolet Cannibal Holocaustia, ja... mutta oli silti, ei ollut huonoin Predator-elokuva. Mikä se huonoin sitten on? Shane Blackin uutukainen, se on niin kuin, että siis... Joo. Joo, vittu, siis mä katson koska tahansa mieluummin tämän kuin sen uudestaan. No siis kun tämä ei tuntunut siltikään, niin kun on nähnyt Shane Blackin Predatorin, joka tuntui loukkaavalta. Tämä ei tuntunut loukkaavalta. Tämä oli niin kuin, ei mä noista hauskaa, että vau, miten niillä on ollut pokkaa. Joo, ollut pokkaa ja siis, niin kuin, siis kaikin puolin niin kuin, todella onneton filmi. Siis sillä, että niin kuin, tehosteet on tosi huonoja, lavasteet on huonoja. Joo. Ja siis se on selvästi kuvattu siinä jossain hotellin tiekko, takapihalla. Tiekko, se tuli semmoiset vipat justiinsa, että me kuvataan nyt tämä kohtaus tuonne suuntaan. Niin. Ja nyt kun pitää seuraava kohtaus, niin käännetään vaan 1.80. Joo. No niin, tuossa vähän erilaisemman näköinen pusikko, niin se on, me ollaan menty eteenpäin sademetsässä. Ja sitten vielä se loppu, muistatko siis, niin kun tämä leffa loppuu ihan kesken, siis ai, joo. Helikopteri lentää, se äijä on tällä vitu kannibaaleja sen ympärillä, sitten niin kun, ei mitään, yhtäkkiä stiilikuva ja tällä ja lopputeksti. Joo, siinä on saatu justiinsa, on nainen saatu helikopteriin, on pelastusretki niin sanotusti onnistunut, niin siinä näkyy se nainen on helikopterissa, katsoo alaspäin. Mies on saarettu, kannibaaleja tulevan. Okei, se vielä ampuu varmaan kaikki ja sitten se kopteri tuleekin hakemaan hänen paskan vitut. Se on vaan niinku, sinne vaan tuijottaa niitä kannibaaleja, tulee kohti ja sitten freeze frame, elokuva loppui. Siis, niin, siis mä ehkä, siinä on ehkä haettu siis semmoista, että okei, tää on tämmönen moniseletteinen loppu, että katsoja voi pohtia, että selvisiköhän se vai ei. Joo. Mutta siis se on jotenkin tosi epäonnistunut tässä kuvaan tämmöistä loppua, koska mä en tajua, mitä ne hakee, mutta niin tossa vaan tuntuu sillä tavalla, että okei, hei, meillä on enää rahaa kuvata tätä leffaa. No, pistetään vaan pysäytyskuva tähän kohtaan. Että... siinä on varmaan ollut semmoinen, että hei, nyt tää loppuu näin rohkeasti ja hauskasti, kuin joku Hands of Steel tai vastaavaa, mutta... se oli vaan no, what the fuck? Niin. Katsoja aliarvioiva, pettävä loppu. Joo. Se on selkeästi ollut tietyissä maissa niinku, rehellisempää tuo markkinointi, että oliko sitä Japanissa nimellä Cannibal Holocaust 3 nimellä suoraan joo, sekin on varmaan kaikki lisenssit maksettu kyllä joo. Se on ihan hämmentävää, just, mitä ne helikopterikohtaus, kun sanoitkin siellä jo pari otteita, että onko noin Predatorista otettu? Mm. Siis mä oon ihan varma, että ne oli joko Rambo 2. Predatorista niin joo, otettu. Joo, kun siinä on just tarkkailla, että toi maasto niin. Ei ehkä ole sama, niin. Mutta hyvin pelottavasti samaa. Joo, ja että... siis ne oli selvästi kuvattu ne kohtaukset filmille, ja mä oon aivan varma, että niin kun vaikka olisi, niin kun, siis tällä filmiyhtiöllä ei olisi kapasiteettia tuottaa tämmöisiä kuvia, kyllä, niin kun, siis ei todellakaan vittu. Mm. Mutta se oli kiva, huomasit tosiaan, että siellä on se sama kallio kautta vesiputous, mikä oli Strike Commandossa. Kyllä, ja Robovaarissa. Joo, kyllä. Ja Robovaaria en ole vielä katsonut kokonaan. Se sun pitää kyllä katsoa kyllä, kokonaan. Kyllä, koska Rebrown.
Koska Red Brown ja koska sekin rippaa niin kuin Predatoria lähes kohtaukselta. Joo. Tota, mä en tiedä, sä et ole varmaan nähnyt niitä muita Bruno Matteen 2000-luvun filmejä. Se oli se Zombies Beginning ja sitten toinen kannibaalielokuva. Mikä se yksi zombipätkä, eikö se ollut? Siis zombie, se kaksi... Island Zombie, mikä se? Joo, siis Zombie... Island of the Zombies. Joo, se vuosi kaksi sitten katsottiin. Okei. Okay. Ja sitten tota, niitä oli kaksi kannibaalia ja kaksi zombifilmiä, mutta niin kuin, joo. Ei tää kyllä parhaimpia niistä, mutta mun mielestä se oli se yksi toinen niistä zombifilmeistä oli. Se oli ihan mielenkiintoinen semmonen niin kuin juoni, siis niin kuin, se oli semmoinen zombitehdas tai jotain, mitä mä nyt muistelen. Se oli vähän niin kuin originaali idea, vaikka okay. Se rippasi kyllä paljon aliensia sitten taas. Mutta no, tota, minkäs Bruno Matte itselleen voi? Että no, niin kuin... Hyvä, kun muistut, että toi Bruno Matteen tämän vuosituhannen tuotanto mennään oikeasti vähän paljon vaan sitten unohtua. Kun muistan aina ne tietyt tekijät, justi se niiden aina se kultakauden ja ajattelee aina niin, sitä ajanjaksoa niin. Sitten. Eikä syyttä. Hei, mitä sä heität tähtiä? Arvosan. No se, että justiinsa, että mä katson tämän mieluummin anytime kuin Shane Blackin Predatori. No se ei vielä niin kuin kauheasti saa. Ei, että siihen nähdään, että se oli Shane Blackin Predatori minulle 1-5 elokuvaa, niin tästä sai kumminkin nauruja. Ja sanotaan ehkä niitä elokuvia, että kyllä mä tulin ehkä katsoa tämän uudestaan, koska mä selkeästi haluan niin kuin nähdä, katsoisi porukalla ihmisten reaktiota. Joo, niin ehkä sanotaan, en mä tiedä. 2-. Joo. No mä annan 2-5. Joo. Että niin kun, vähän huonompi kuin tämä Witchers tämä oli sitten, mutta niin kun, ehkä jos taas ollut vähän lyhyempi taas. Niin kun, siis tämähän on vähän yli 90 minuuttia. Jos taas vähän alle 80 minuuttia, niin ehkä sitten niin olisi ollut. Mutta tässäkin oli jo tietysti toistoa aika paljon kyllä. Joo, se on harmi myöskin, kun... ei ollut sitten niin paljon korea kuin esimerkiksi Cannibal Holocaustissa ei, ja tuollaista. Ja sitten musiikki ei ole myöskään sitä tyypillistä tämmöistä Italo-soundtrackia. Nyt oli vaan semmoinen köyhän miehen armeija soundtrackki. Että... Ja myöskään mä en tykännyt siitä, että ne missas todellakin pahasti tämän. Ne missas, se oli se, the chopper is over there, se sanoi. Sen olisi pitänyt sanoa, get to the chopper. Joo, niin kaikki Predator-lainaukset muuten on kaikki tehty. Ihan oikein, meille. Mutta sitten miten sä ryssit get to the joo, chopper? Nainen on menossa sinne kopterille ja tämä meidän Schwarzenegger niin on sitten cool. Siinä... Se vaan käskee mennä, mutta ei just sillä get to the chopper. Niin se on, että please, oli sitten nyt oikeasti tehneet ton. Oi. Yes. Nice. Ja sitten illan viimeinen elokuva on juuri nyt katsottu ja se oli Snacki Eater Tale 1. Eli ensimmäinen Snacki Eater elokuva ja ensimmäinen Lorenzo Lamasin toiminta-elokuva ja kenties ensimmäinen elokuva päärooli sitten Lorenzo Lamaa. Ja ensimmäinen oikea elokuva tänä iltana. Niin, siis oikeasti se, että Witchers of the Lost Kingdom oli vähän tuollainen kierrätyselokuva ja sitten joo. Bruno Mattei oli videolle kuvattu tämmöinen pastissielokuva. Tai joo, tämmöinen kunnon kopio vaan. Kunnon kopioelokuva. Niin tää oli ihan oikeesti ihan jopa originaali toiminta-elokuva, kyllä. Joo, mä tykkäsin itse asiassa tosi paljon tässä Snakeen. Joo, että kyllä. Tää tempas alussa hyvin mukaansa. No. Ja Lorenzo on hyvin tykättävä tässä näin. Mm. Ja just tää, että minkälainen se on tämmönen Mel Gibson tappavan ase ja MacGyver yhdistelmä ja tuollaista. Mutta se tuo sitä kuitenkin sitä semmoista omaa juttuansa siihen. Joo, siis se oli vähän niin kuin sanoit, Mel Gibson, MacGyver, mutta vähän niin kuin semmoinen vitsiniakka kuitenkin. Että se ei ollut mikään semmoinen yrmistelijä, vaan niin kuin, semmoinen niin kuin hauska äijä. Ja nimenomaan semmoinen just 80s action äijä, niin kuin, mikä voisi kuvitella. Joo, ja vielä sille härskille puolellekin sitä huumoria. Joo. Että niin kuin heti alussa justi saa tämmöinen just, että okei, täällä on tämmöinen huumekeikka tulossa ja mun pitää käräyttää ja sitten siellä on on tämmöinen niin kuin naisen, joka haluaa kuulla, että onko sulla mikkiä missä ja ne alkaa keskenään ottaa vaatteita pois ja sitten se on mahtava niin kuin alkukohtaus. Joo, ja sitten sen kyttätoverit on ulkona ja huutelee ja sitä hetkinen, se on ottanut kaikki vaatteet pois, missä sillä on mikki? Niin. Ja lopulta tulee sinne sisään ja
se keskenään perseellä, että hei muu, missä on mikki? Mä olin, perseessä. Perseessä. Vaikka ei se oikeasti ollut perseessä, vaan se oli hiuksissa. Mutta joo, niin, mutta se oli ihan hauska, että se oli, niin, halusi antaa kyttekavereille sellainen luulon, että minulla se oli perseessä koko ajan. Mutta siis joo, tässä elokuvassa, eli siis Lorenzo Lamas on kyttä, joka sitten saa hyllytyksen siitä, kun se vähän liian rajusti sitten pidättää nämä kaksi ja sitten käyttäytyy uhmakkaasti, ei kuuntele nämä usual, tiiäksä. Joo, semmoinen normaali pidätys, että tehdään Rambo-ansoja. Kyllä. Ja sitten, niin sekin, joo. Sitten se lähtee sitten kotikonnuilleen, mutta samaan aikaan joukko tämmöisiä niin kuin rämejuntteja. Joo. Siis tosi ihmeellinen, erikoinen kusipäälauma. Niin kuin. Siis ne tappaa sen porukat ja sitten sen kidnappaa sen siskon. Joo. Ja sitten Snake Eater, eli siis, mikä sen nimi muuten oli? Se oli toi Soldierix, sitä kutsuttiin. Joo, siis kaikki sanoi sitä Soldierix, mutta niin kuin, no, sanotaan Soldierix. Joo. Niin Soldier saa tietää, että sen porukat on tapettu ja sisko on kateissa. Mm. Niin se lähtee sinne rämeille sitten etsiin. Ja siis, tää on, siis about juoni on tässä, siis hyvin simppeli juoni. Ja niin se pitääkin olla. Nimenomaan, niin. Just että siinä on heti vartissa katsottu hyvä se lähtökohta ja runko. Ja sitten tulee sen jälkeen vaan koko ajan enemmän lihaluiden ympäri. Kyllä, joo, ja siis tästä tulee vahvat tämmöiset Rambo-vipat, mutta tässä ollaan vaan niinku rämeillä ja Lorenzo Lamas tekee ansoja siellä. Ja, eikä sekään kyllä ole mikään niinku supermies, että sehän saa iskua siinä oikein kunnolla, se jää karhun rautaan ja sitä ammutaan ja tällä. Ja se on vähän niin kuin se haavattunut sankari ja erittäin vaarallinen sellainen, kyllä. Erilaisia hahmoja, en mä tykkäsin kaikista hahmoista. Kyllä, ja hei kuinka virkistävää tänä iltana, se katsoo, että tässä on oikeasti oikeita näyttelijöitä, mikä niinku ihan hyvin vetää, tiedätkö? Wow, amazing! Joo, Commando-tyyliset musiikit oli myös iso plussa. Joo, Commando-tyyliset musiikit, kyllä. Että on mitä ne Hawaii-peltirumpit. Niihin ei kyllä se ikinä. Joo. Just niin, että miten se saa näitä uusia tuttavuuksia ja apua, on tämmöinen niin kuin uusi naisihastus ja sen faija, jotka auttaa muun muassa moottoripyörän kautta. Veneen korjaus, ne tekee sen moottoripyörästä vesiskootteri. Mm. Ja se on mahtavaa, kun tuu ensimmäisen tappelun näiden junttien kanssa laiturilla, niin se on tämä... miten tulee sen tämä... What the fuck? Tämä vaari tulee auttamaan. Se ajaa sen vajasta moottoripyörän laiturin, ja sitten se vaan ajaa järveen. Joo, siinä ei mitään järkeä. Siis tämä filmissä on muutenkin monta tämmöistä, niin kuin, what the fuck, siis erikoista huumoria sisältävää kohtausta. Ja sitten se pitää mainita vielä, että tämä pääpahis, mikä on tässä, tämä junttilauman johtaja, se pukeutuu karhuksi. Itse asiassa mua vähän harmetti se, että siis sehän olisi pitänyt lopussa tietysti pukeutua karhuksi, ottaa matsia Lorenzon kanssa siinä lopussa, siinä vajan tykönä. Se olisi pitänyt ottaa... Jos se olisi pitänyt löytää sen karhun käpälä vähintään ja pistää sen silmään, niin. Ja sitten sen jälkeen, niin kuin spoilers, jää sitten traktori alle. Joo. Että siinä ei muuta oli hyvät lunastukset justiinsa, että niin. Se teki alussa niitä Rambo-ansoja ja sitten myöhemminkin niitä tekee. Ja ne oli ihan mahtavan limaisia nämä junttipahit. No ei just missä niinku tykkäsi, kun ne vaan niinku nauttii sitä, niinku, ei pelkästään pahana olemista, vaan mulkkuna olemista. Mut siis yllättävän vähän kuitenkin tässä on toimintaa siis sinänsä, mutta niinku se ei mua haitannut oikeastaan. Tämä niinku, rakentaa hyvin sitä... Niinku sitä... Tämä menee eteenpäin koko ajan ja on erilaisia viihdearvoja tulee koko ajan. Ja... Sitten kun katsot sen, tämä sisko, joka on kidnappattu, että se on avuttomana mukamassa koko ajan, mutta sekin saa yhden tapon siinä aikaiseksi. Niin mä sanoin, että hei, tässä oikeasti kaikki hahmotkin vaikuttaa asioihin. Ja, oikein mukava positiivinen yllätys. Joo, kyllä. Siis ei yhtään harmita, että siis on toi saksalainen DVD. Tässä muuten oli VHS:llä. Tämä on 4 minuuttia pätkitty tämä VHS. Se on aika paljon, että mun täytyy kyllä tarkastaa, että mitä siitä on. Mä veikkaan, että se paljon tylyjä juttuja. No, siis mä luulen, että siis mä en tiedä, mutta mä epäilin, että se on ainakin leikattu se, missä se pistää sen käden, se pistää sen naamaan sinne kiehuvaan veteen. Niin kuin. Se on varmaan kokonaan poistettu se kohtaus, niin kuin, koska se oli aika pitkä kohtaus. Se on niin kuin, periaatteessa aika ahdistava kohtaus, kun se niin kuin leikittelee sillä ja tällä. No joo. Ja sitten toinen varmaan on, mikä on poistettu kokonaan, se oli se puukkojuttu, tiedätkö, kun se... veti itteensä puukolla mahaan, niin saattaa olla. Mutta mun täytyy tarkastaa se kyllä toi Snake Eaterin kohtalo. Hei, kyllä siis mun mielestä oikein hyvä filmi ja siis sujuva filmi ja todellakin tarvii hommata ne jatko-osat sitten tästä. Joo. Kakkonen ja kolmonen löytyy VHS tossa, mutta kuitenkin ehkä ne katsotaan, nämä on julkaistu meidän tämän NSM Recordsin kautta Saksassa sitten. Mun tietääkseni ei ole vielä muita Blu-ray-julkaisuja tästä, niin pitää hommata ne. Ne sitten ja katsella sitten. Heitetään arvosanat vielä Lorenzo Lamakselle sitten. 4/5.
4/5. Okei. Okay. No mä ehkä altaisin 3.5. Joo. Että on semmoinen just ehkä 4-4-, en tiedä. No ehkä 4-, ehkä joo. Joo, että tykkäsin tosi paljon. Mä just viihdyn näiden hahmojen seurassa ja tuollaista. Että mulla ei loppupeleissä ole. Kun elokuva loppuu, niin mä tuun hirveästi siis, lisättävää tähän. Ja siis on näin mukava nähdä välillä. Siis, tämä on kuitenkin mun mielestä vähän niin kuin uniikki take. Tiedätkö? Tämä ei ollut tosiaan, niin kuin, tämä ei muistuttanut vaikka Die Hardia tai suora kopio Rampostakaan, vaan tässä oli niin kuin omaperäisiä juttuja. Kyllä, joo, ja siis kummallista huumoria. Joo, ensimmäinen baaritappelukin, niin kuin mä ajattelin, että okei, tämä oli tosi kiva. Niin. Mutta semmoinen ilta meillä oli tänään sitten, oli, toivottavasti nautit Ari. Oli kyllä. Oli mukava, että pääsit paikalle. Kiitos, kiitos. Ja hei, mukava, että sinä jaksoit katsoa meidän lörpöttelyä tähän asti. Ja jos sulla on jotain ideoita, mitä haluaisit, että me ehkä katsotaan, niin pistä siihen kommenttia. Muista heittää peukkua pystyyn, jos tykkäsit tästä videosta. Ja jos et ole tilannut vielä kanavaa, niin pistähän kanava tilaukseen sitten. Ja pistä, vaikka liity, paina sitä liity-nappia, jos oikein hurjaksi heittäydyt, koska sitten pääset tähän näiden nimien joukkoon, jos liityt siihen niin kuin supersäkkitilaajaksi sitten. Osaatko kuvitella tämän listan? Mikä joo, voi hitsi kun niitä on. Kyllä, tämä on aivan mahtavaa. Hei, ei mitään, hei, seuraaviin kertoihin sitten, ja nyt mennään katsomaan lisää filmejä. Kyllä. Varjorit pyörimään. Oi, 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 oi. Oi, no niin. Joo. Vasta. Video. Video spaghetti. Joo.